No niin, tervetuloa taas takaisin Pasimuksen videoihin. Kiva ja kiitos kun jaksoit katsella näitä videoita. Nyt on vielä Face Off käynnissä ja mä ajattelin näyttää meikäläisen tämmösen range building. Mä käytän tässä ampuvaatetusta. Niin ehkä sen takia mä halusinkin myös näyttää tänne. Ai että on kiva sää tänään. Vähän liiankin kiva. Noniin, mutta tässäpä tää mun kehitelmä nyt tällä kertaa, tämä mun rakennelma. Joo, totta kai pitää olla siis Majestic, sit pitää olla myöskin toi Ice Cold Swallow. Tässähän ei tuu mitään ilman, että meillä on Sempon käytössä. Semponeilla pärjää aika pitkälti lähitappelussa. Näillä me mennään nyt. Tää mun rakennelma on aika pitkälti sellainen, että pysyttele kaukana rakennelma. Eli jos sua vastaan hyökätään, sä pystyt käyttämään aina Ice Cold Swallow liikettä vastustaja vastaan. Ja sit nää semponit ja niiden määrät, etenkin kun on tää utsika. Noin. Ja kukapa ei rakasta tätä Crystal Ice Mirror -temppua. Plus, että se toi Shadow Clone myöskin, niin Crystallize Mirror Clone. Se on tää rakennelma. Liikaa lentää päin. Ei nää jätkät vaan enää paperia. Sieltä koittaa heitellä apina jotain, mutta mä oon vielä kovempi apina. Mä heittelen vielä kovempi takaisin. Kuule, mulla on Ice Mirror sulle. Noi on raivostuttavi tollaset. Oikeesti. Vitu raivostuttu. Nyt lähtee perkelee. Jos te kuulette tän, sanokaa kaikki perkelee. Perkelee. Nyt lähtee perkelee. It means here we go. God damn it. Something like that. God damn it! Perkele! Ching! Ei vittu mikä jätkä! Aivan on raivostuttava jätkä! So fucking annoying, dude. Ai mikä huuto. Nämen
Vito Uchiha. Vito Uchiha. Let's go. Ei jumalauta taas tää homo. Nyt se lähet nyt. Nyt lähet, vittu apina. Aha. Tässä teille.